Ja Mikkelille aika 86,7, 166 kilometriä tunnissa aika raaka vetäisyn tähden kärkeen. Ja sitten Tommi Kuorisen Corvetelle aika 8,912, 130 kilometriä tunnissa. Ja sitten meillä on siellä moottoripyöriä vasemmalla radalla Kovalov, Juha Tuomari ja oikealla radalla Eetu Koivuniemi. Tuomari Jukasella edellä ja tuomarille aika 6,930, 175 tähän mennessä Juha Tuomarille ja oikealla radalla Koivuniemi 76,1, 158 kilometriä tunnissa. Hieno lähtö siitä.